Tämä on nyt kovasti laulettu ja ajatelkaa, minäkin olen joskus oikein laulanut tuolla ja kävi sillä tavalla tuolla Pohjanmaalla, niin äitini serkkuja, me oltiin menossa Lapualla tuolta Kuortaneelta ja tämmöiseen dementtien osastolle ja siellä oli semmoinen 70 vanhusta ja sitten kun me aloimme laulamaan hengellisiä lauluja, siis näitä ylistyslauluja, niin siinä sitten kun me aloitimme, niin siinä oli semmoinen vanha pariskunta ja se rouva sitten sanoi miehelle isolla äänellä, mitä ihkuleita nämä ovat? Ja hoitajat vähän tupputteli, niin no sitten se saa kääntyä minun kanssa, mitä lahkoa työ on? Minä yritin jotain sinne sanoa, niin sitten hän sanoi, että Malmivaara on se oikea. Ja mä sanoin, että on ihan samaa mieltä ja sen jälkeen mä myöhemminkin siellä kävin sitten paikalla, niin aina tämä mummo siellä hymyili minulle siellä. Pääsimme samalle aaltopituudelle. Ja minkä takia me siellä käytiin, niin aikanaan kun tuolla viestirykmentissä palveli, niin minua vastapäätä oli kadettikoulun upseerikään kurssinjohtaja niin kuin minäkin ja hän lähti sitten sotakorkeakouluun. Olimme varmaan vuosia siinä ihan samassa työhuoneessa ja hän minua vastapäätä istui. Ja miten ollakaan, ne tuli sieltä sotaharjoituksista, sitten olivat siellä Lopen takana tämmöisessä sotaharjoituspaikassa ja siellä oli 5 upseeria. Hän oli ainoa sitten ukkomies, joka siinä pelkääjän paikalla istui. Tuli hirvi ja tuli juuri hänen päälle ja hän kuoli silmänräpäyksessä. Jäi 2 lasta ja vaimoja ja sitten isot hautajaiset pidettiin tuolla Riihimäen varuskunnan kirkossa ja siellä oli kaikkia pääsikuntaa myöten isokenkäsiä. Ja sitten kun minä olin tuo kesäpaikka tuolla isoäidin syntymäkodissa tuolla Kuortaneella ja olin sitten kesällä menossa sinne, niin esimieheni sanoi, kun siellä järjesti tämä hänen äitinsä, joka oli saanut sitten iltatähtenä tämä pojan 50-vuotiaana ja nyt hänen 30-vuotiaana sitten kuoli. Eli mummo oli 80-vuotias, niin että kun on menossa tuonne Pohjanmaalle ja siellä on sitten tämmöinen muistojuhla tuolla Lapualla, niin mene sinne. Ja siellä oli semmoinen 300 ihmistä ja olin siellä sitten virkapuvussa ja käytin puheenvuoroja, miten ollakaan, että tämä mummo tuli uskoon. Elävään uskoon. Ja sitten hän siellä Riihimäelläkin kävi ja sitten omaiset justiin tämänkin, justiin missä sitten oli tämä kuollut, niin siinä tämä rouva ja sitten siellä niitä poikia enemmänkin sanoi, että mummolle, että Harjun päällä on huono vaikutus sinuun, että pysy siitä, siitä äijästä erossa. Mummo sanoi, että no mikäs nyt on, että ajatus oli, että hän ennen itki ja pillitti ja nyt hän on saanut tulla uskoa, tietää kuka on ja mihin hän on matkalla. Amen. Ja mä sitten mummoa kävi siellä myöhemminkin katsomassa aina sitten siellä Lapualla ja meidän piti silloin kenttäpiispana Jorma Aulaja aikanaan ja hyvä ystävä minun kanssa, sitten hän tuli Lapuan piispaksi ja sitten sanotaan, että kun poikkeet siellä, niin otetaan yhteyttä ja meidän piti silloinkin hänet siihen kutsua dementtien osastolle siihen esiintymään, mutta niin kuin yleensä oli, niin hän oli aina jossain reissulla, ettei hän ollut siellä paikan päällä. Mutta se, että mitä nyt tässä on itselle laskettu sydämelle, niin on tämmöinen kohta Filippiläiskirjeen 4. luku ja jae 13. Ja sen kirjoitetaan sen ajan vankilasta. Ja sieltä ei tultu yleensä kuin jalat edeltä. Niin mitä sinne sanotaan? Paavali sanoo, kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Amen. Se on kyllä paljon sanoa. Mutta jos me ajatellaan kuin Paavalia, niin missä tilanteessa hän kirjoitti sen? Niin hän ei puhunut siinä sitä toista tietoa, vaan se oli totta hänelle. No mitä sitten, jos me ajatellaan, kun täälläkin laulataan, jos vankilassa, kun oli siellä sitten 4. luku ja onko se nyt sitten vähän, onko se 5. ja sanotaan, iloitkaa aina, vieläkin minä sanon, iloitkaa aina Herrassa. Eli jos me ajatellaan, mitä Paavalille siellä tapahtui, niin sehän koko vankila porukka niin sai tulla, ei kuulla evankeliumia siellä. Ja niin kuin kerrotaan, että siellä myöskin sitten vankilasta, mitä oli aikanaan, niin siellähän jossain vankilassa niin tuli
tuli vanginvartijakin uskoon. Eli tänäänkin on hyvä muistaa, että Herra toimii silloinkin, kun me ei ajatella. Ja mä muistan, tämä jäi mulle sen verran niin kuin aikanaan mieleen, että aikanaan Herra antoi vanhuksia sitten, ja niitä oli niin paljon mulla vanhuksia, että mä en ehtinyt aina käymään niitä. Mä kävin tuolla terveyskeskuksessa ja missä sitten muualla, ja sitten niitä oli tapaamisia. Vähän olotti aina, kun mummo oli tullut uskoon ja se meni esitteli omaisille niin kuin melkein Jeesus. Tänne hävetti vähän, katso mikä ukkeli tämä on. Ja sitten olin erään kerran yhdessä paikkaa tätä justiin mummoa katsomassa. Hän oli vähän sellainen puolisokea, oli Hiltusen, mikä tämä oli se hovineuvos. Paavo. Niin hän pyysi minua sitten, kun olin tuolla Ryttylässä Oitissa, kun hän asui silloin, niin Hiltunen oli sitten Ryttylään soittanut ja pyysi minua käymään sen mummun tykönä. Ja siellä oli silloin mukana. Ja sitten oli tämmöinen hoitaja, seurakuntasisari, mä siellä puhuin ja mä sain tuon Raamatun kohdan sitten siellä puhuin. Ja en muista mitä sitä puhuin, mutta se seurakuntasisar, se sai halvauksen. Ja miten ollakaan, niin hän sanoi, että sitten kun hän selvisi siitä, niin erittäin nopeasti sanoi, että hänellä oli tämä Raamatun kohta mielessä. Hän oli kyllä uskova, mutta sillä tavalla ei ollut tunnustava. Ja hän oli niin kuin siinä sitten, kun oli joutunut tähän aivan verenvuoto, niin ja siitä parantui niin nopeasti. Minä sanoin, että se oli koko ajan tämä mielessä hänelle, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Mm. Eli Jumala on kaikissa meidän elämän tilanteessa mukana, ja sen takia tänäänkin on hyvä muistaa, mitä siinä 4. luvun jakeessa 6-7 sanotaan, että tuokaa kaikki murheet kiitoksen kanssa hänen tiettäväksi, ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varille teidän ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Ja mä nyt itse olen tässä, sanotaan viime syksyn aikana, mä muistan, kun täällä olin syksyllä, kerronko mä siitä, että niin mä joudun itse tässä, kun ajattelen, harmittaa välillä, kun nämä ajalliset iskee niin raakasti, että sitten niitä miettii ja pohtii, niin, että kun olisi tärkeämpääkin. Ja tai tulee sairautta tai kaiken näköistä sitten perheessä tai muuten tulee, on sitä ja tätä. Niin oikein joudun meneen Herran eteen ja sanon, tässä on tämä Raamatun kohta ja mä Herra tuun taas ja kyllä mä uskon tämän näin, mutta en oikein jaksa uskoa. Mutta nyt kuitenkin sen rukoilen sun edessä tämän Raamatun kohdan. Niin oli erikoista sitten, että tosiaan se rauha tuli. Että kyllä Herra valvoo sitä sanansa ja niin kuin tässäkin oli aiheena, että Jeesus auttaa meitä, niin hän on todella elävä. Hänen apunsa ei aina yleensä tule silloin, kun me ajatellaan, tai sillä tavalla. Mutta se tulee varmasti, niin kuin joku sanoo, että kun siellä vanhassa testamentissa kirjoita terkkaan noin ja odota sillä, mitä Herra vastaa, että, niin hän vastaa kyllä. Ja mä ajattelen tämmöistä yhtä tapausta vielä, niin oman pojan kohdalla, jonka kanssa meni sukset ristiin jo siinä murrosla. Iässä, että tietysti seurakunta vei, kun uskoon tuli, niin ukkoa ei näkynyt, vaimo sai jäädä sinne kahden villin pojan kanssa. Ja sitten myöhemmin syntyi tytär, niin siinä jossain vaiheessa tietysti sitten tuli semmoinen, että tuli niitä, sama kuin täällä Ilpolla näitä ongelmia, joudun siinä aika voimakkaasti sitten murrosiässä puuttumaan. Niin sitten on vähän välit ollut sitten vähän viileet ja tässä jossain vaiheessa sitten poikaa on joudun ihan tosiaan sellaisen tilanteen, kun hän meinasi johonkin ammattiin mennä. Ja mä totesin, että se on alaikäinen ja että se on vaarallinen, että niin mulla on oikeus vanhimpana, niin kuin hän on alle 18 vuotta, niin määrittää, että ei mene. Ja varsinkin sitten, kun hän oli jo siinä vähän kaljoteltu ja muusta joudun siihen puuttumaan. Niin sitten tässä meni jossain vaiheessa tuli semmoinen tilanne, että hän joutui työttömäksi, että pistivät, hän oli sähköasentaja ja hän tykkäsi siitä hommasta ja sillä sanoi, oliko 15 sähkömiestä laitettiin Riihimään sähkölaitoksesta pois ja meni yksityistettiin. Se oli kunnallinen ennen sähkölaitos ja hänkin joutui pois ja me pidettiin rukouspiiriä miehien kanssa siellä Riihimään varuskunnan kirkossa aina kerran viikossa ruokatunnilla ja sinne kokoontui näitä sotilaita ja sitten ulkopuolelta sotilaita ja muitakin ja rukoiltiin.
siellä aina tietysti tuotiin näitä perheen huolia ja muita. Ja no sitten aina oli sitten, kun ne veljet kertoi, että on taas se kuultu se rukous, se on saanut työtä ja se on mennyt näin. Mutta mun poika vaan pysyi työttömänä ja oli 6,5 vuotta. Ja mä jossain vaiheessa tietysti kävin jo sitä vähän, että mitä tässä nyt on näin, että ei Herra kuule. Mutta mä ajattelin, että ei hän virhettä tee. No sitten mä näin ilmestyksen. Mä sanon pojalle, että nyt sulla on Jumalan puhuttelua, sä saat työtä ja se on sulle puhuttelua, että sä antaisit elämän myöskin Herralle. No saman viikon tilan aikana niin hänelle tarjotaan työpaikkaa sieltä samasta firmasta, mistä oli se yksityistetty sitten, mistä sen takia oli irtisanottu tästä sähkölaitoksesta. No mä kysyin sitten häneltä, no miten on? No joo, hän sai tässä niin kuin 3 kuukauden koeharjoitteluaika tai mikä on. No mä palasin 3 kuukauden päästä ja kysyin, no ei tässä nyt mitään, että 3 vuotta niin kuin tämmöinen oppisopimusaika. No 3 vuoden päästä mä kysyin, niin ei se poika enää sanonut yhtään mitään. Eli siinä mielessä Jumalan kellot käy ja ne käy varmasti ja monia asioita me nähdään jälkeenpäin, että siellä on hyvin tarkkaa näitä. Eli kun tulee murhe ja muuta, niin herkästi aina vihollinen kuitenkin käy kuin kiljuva jalopeura, eikä hän jättänyt vapahtajaakaan kun vain ajaksi. Saatika me hänen ominaan. Pietarin ensimmäinen kirja, onko se 5. luvussa, ja sanotaan, että hän käy kuin kiljuva jalopeura etsien kenen nielisi. Ja aivan varmasti kaikilla tulee tällaisia elämänvaiheita. Mutta kun tuo Raamatun kohta laskettiin tässä mieleen, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Niin, että mistä mä oon nyt jo vähän puhunut tästä jo pitkään, niin näytettiin semmoinen ilmestys. Taivaasta tuli 2 kirkasta vapahtajan kättä ja niin kuin siunaamana. Ja siihen tuli risti tienä eteenpäin. Erikoista oli, että se risti poikkipuoli erittäin paksu ja Jumalan kirkkauden oma ja kullan hohtoinen. Ja mä sitä vielä sitten mietin, niin näytettiin uudelleen avattu Raamat. Ja vapahtajan käsi tuli sen Raamatun yli kokonaan. Ja tässä oli rukoilevia käsiä näin. Eli tänäänkin saa luottaa siihen, että mitä täällä Efesolaiskirjeessä sanotaan 1. luku ja 3. jakeesta eteenpäin. Että hän on siunannut meitä kaikella taivaallisella Kristuksessa Jeesuksessa. Niin hän ennen maailman perustamista oli hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään rakkaudessa. Siis ajatelkaa, kuinka monesti me näissä itsekin näissä ajallisissa nikotellaan. Kun Jumala jo ennen maailman perustamista nähnyt, että sisar, veli ja kaikki me ollaan jo siellä hänen suunnitelmissaan. Ja roomalaiskirjan 8. luvussa sanotaan, että hän on myöskin sitten aikojen kuluessa niin tuonut sen evankeliin, nähnyt, kuka ottaa evankeliin vastaan. Niin hän on laittanut se evankeliin. Tässä on mies, joka 3. vasta kerralla, marraskuussa 1969, 20. päivä, kello 23.30 sain tulla sille paikalle, että kaikki näkyy, että mä olen syntinen mies. Ja kun se tulee, niin sinne ei kuule nikotella, sinne ei katella enää, että onko tuolla joku syntisempi. Vaan sinä joutuu raakasti menee itse ja tajua, että minä hukun. Ehkä mä näin lainausmerkissä voisi sitten aina, kun mä oon vaimolle kertonut, että ehkä sitten, että miksi menin, niin sanoin, että miten se Herra tuommoisen näytti, että vähän niin kuin antanut pottuja minulle, kun mä sanoin, että mulle tuli semmoinen kuin viestirytmentti, että mä ajattelin, että siellä ei ole ketään uskossa. Että mitä mun pitäisi tehdä, että joku voisi kertoa noille tuolla varuskunnassakin, että siellä ei ole yksikään minun ymmärtääkseni, että vaikka luterilaiskirkossa on, niin joka olisi uskoonsa tunnustanut. Niin. Saatika sitten tuputtanut. Niin. Että mitä mun pitäisi tehdä. Rippikoulun käynyt mies ei tiedä, mitä on tehtävä. Herra sanoo, käy siihen polville. Tunnusta, pyhä henki sanoo, jatkaa. Tunnusta synnit ja pyydä Jeesusta sydämesi Herraksi. Ja kiitä, että hän tulee sinun sydämesi asumaan. Ja edelleen, että saat kiittää, että Jeesuksen veressä ja nimessä saat uskoa synnit anteeksi ihan rauhaan ja iloon saakka. Amen.
otetaan se, semmoinen pyhä pelko pois. Tiesit tänään, että jos Herra tulee, niin minä onkin siinä joukossa. Niin. Vaimoa ei herättänyt. Pojat oli silloin vajaa 2-vuotiaissa, toinen oli sitten siinä 11 kuukausia. Nukkuvat ja meni nukkumaan. Ja sitten, on tainnut ehkä täälläkin kertoa yöllä sitten, oli nukahtanut, meidän makuuhuone oli pimeä, heräsin. Ja sitten aloin jatkoa rukousta omasta ja työkaverien puolesta. Ja silloin Jeesus ilmestyi, meidän makuuhuone tuli ihan kirkkaaksi ja valoiseksi. Ja niin kuin, en tiedä, että semmoinen vahtava ylistys oli. Mä olin ajatellut, että on kuiva paikka se taivas, jos siellä kiitetään ja ylistetään. Sen verran mä olin siinä joku tämmöinen sormituntema siellä. Sitten kun vuotta aikaisemmin äiti oli tullut uskoon ja rukoillut, niin mä aloin pitää vihkiraamattua jossain telekkäreiden välissä sitten niin katsoa, että, mitä, että voiko sitä saada varmuuden. Ja ryhtiliike tuli noin, että kun ajattelin, että älä aina minkään vallita, niin mä aloin kaiken lailla lopettaa tupakan polttoa ja sitä ja tätä ja kaiken näköisiä oli näin. Onneksi en ole antanut onnistua niissä. Niin. Ja sinäkin iltana mulla oli tupakka. Mä olin aina kyllä pystynyt sen lopettamaan, mutta illan istujaisissa niin pikkusikareissa sitten oli aloittanut ja tehnyt lakkoja. Me oltiin työpaikalla tehty myöskin semmoinen niin kuin vähän vetoa lyödetty, että sitten lopetettu. Mutta mä en ollutkaan pystynyt. Mä odotin koko päivän, että mä pääsin kotiin polttamaan. Mä olin salapolttaja ja silloinkin se oli siinä kädessä. Sinä iltahetkeä, mutta se otettiin pois siitä. Tosin meni ehkä 25 vuotta, niin sitten mä näin, että mä polttelen unissa isoita sikaria. Mutta ei ole tarvinnut kyllä polttaa. Ja siinä tosiaan niin en tiedä, onko ruumissa ja muussa. Ja Jeesus näytti oman tulemuksensa merkkiä. Se on ilmestyskirjan 6. sinetin asioita. Ja se on ilmestyskirja 6. 12. jakeesta eteenpäin. Ja se kuvaa sitä Jeesuksen takaisin tuloa. Niitä asioita, ne jatkuu siitä, mutta ne alkaa siitä. Ja ne näytettiin niitä. Ja sitten näytettiin 2 nuoren, semmoinen alle 20 nuoren tytön ja no alle joku semmoinen, vai alle 20 noin, mitä heille tapahtui, tyttö ja poika, ja se soteutui siitä kirjallisesti 2 viikon päästä. Aamulla mä otin tämän vaimon sitten puhutteluun siinä, voin lainausmerkeissä, että mulla on nyt tämmöinen onni sattunut ja hän vaan katsoi hiljaa, mutta niin kuin hän myöhemmin kertoi, että kun hän kulki seurakunnassa ja sitten vapaissa suunnissa ja etsi. Ja oli hän rukoillutkin, että hän saisi uskovan miehen. No, sitten meni ehkä 2 viikkoa siitä, tulin kotiin ruokatunnilla tuolta viestirytmentistä syömään ja vaimo kapsatti minun kaulaan siellä niitä semmoisia, niitä ei nyt ollut noita tuommoisia kertakäyttövaippoja, ne oli niitä harsoja, niitä pesi siellä 2. pikkupojan näitä kakkapyykkiä ja hapsahti minun kaulaa. Tosi oli kädet pessyt. Ja sanoi, että hänkin saanut tulla uskoon. Amen. Kiitos Jeesus. Että Jeesus elää, hän oli tämä. Molempia äiti oli uskossa. Ja minun äiti vuotta aikaisemmin, hänen äitinsä pitkään, mutta voi nyt vaan sanoa, että miten Jumala johdattaa, kun muutimme sitten, olin varusmiespalveluksessa. Ja sitten jo värvättiin ihan silloin myöskin puolustusvoimiin tuonne Riihimäelle sähkötekniseen koulun sotilasopetuslaitokseen niin kuin opettajaksi. Ja olisi ihan upseerin tehtävää heti, mutta sitten palkkauksen puolesta niin en sinne mennyt, menin sitten Yleisradioon, olin tuon Helsingin 1. ja 2. huoltoteknikkona. Ja sitten siinä vaiheessa koulun johtaja sitten vaan sanoi, että jos se antaa mulle siviilitehtävää. Ja mä sanoin, että jos saa saman palkan kuin Yleisradiossa, niin siirryn sinne. Ja niin sitten tarjottiin 3 kuukauden päästä mentiin. Ja mentiin tuonne Riihimäelle. Mutta vaimon äidin mukana oli sitten muuttokuormana laitettu sitten tämmöinen lentolehtispaketti, mitä pian tapahtuu. Norjalaisen lähetyssaarnaajan Jeesuksen takaisintulon merkkiä ja varsinkin Israelin kansa. Ja jotain muuta. Ja vaimo oli ne jättänyt sitten, kun avasi sieltä, niin huomasi tämmöisen ikävän asian, tämmöistä tavaraa äitinsä oli laittanut. Ja hän vei sinne meidän liinavaatehuoneeseen, ei siellä nyt ollut kuin mun tekun kirjoja,
ei siinä kovin paljon niitä liinavaatteita, mitä häälahjaksi oltiin saatu, niin ne siellä periaatteessa oli pienempänä ihminen noussut tuolille ja sinne ylös ne kauas heittänyt pois mukomat asiat. Ajatelkaa, se paketti oli siellä 3,5 vuotta lähes. Niin. Sitten kun me ensimmäinen 1966 muutettiin Riihimäelle, niin sitten tosiaan 20. päivä marraskuuta 69. Siinä kello 22 vähän myöhemmin, niin mulle tulee semmoinen, että en ollut ajatellutkaan, että mä uskoontuu. Että mun pitää valmistaa huomiseen oppituntia varusmiehille, että mun pitää katsoa sitä teknistä ainetta. Ja mä lähden sinne sitten, että hetkinen, mun on ne tekun kirjat siellä ja menen sieltä ne mun kirjat. Siellä oli se oikein iso pino, ja tuolla on se kirja. Niin sieltä takaa putoaa se paketti, jonka vaimo on sinne noin 3,5 vuotta aikaisemmin heittänyt. Että Jumala ei tee erehdyksiä. Sen takia tänäänkin, jos meillä on lapsia ja lasten lapsia, niin muistakaa, että Jeesus auttaa myöskin näissä pelastuskysymyksissä jokaista. Ja sen takia tänäänkin on hyvä muistaa tämä justiin, että mitä tuossa Efesolaiskirjassakin sanotaan, edeltä määräten meidät lapseuteen hänen yhteytensä Jeesuksen Kristuksen kautta hänen oman tahtonsa mielisuosion mukaan. Sen armonsa rikkauden kiitokseksi, mikä hän on lahjoittanut meille siinä rakastetussa, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomuksien anteeksi antamus, hänen armonsa rikkauden mukaan. Tätä armoa hän on antanut ylenpalttisesti. Eletäänkö me näin? Niin. Meille kaikkinaiseksi viisaudeksi ja ymmärrykseksi, tehden meille tiettäväksi sen tahtonsa salaisuuden, että hän päätöksessä mukaan, jonka hän oli nähnyt hyväksi itsessään tehdä, siitä armotaloudesta, minkä hän aikojen täyttöessä aikoi toteuttaa, oli yhdistävä Kristuksessa yhdeksi kaikki, mikä on taivassa ja mikä maan päällä. Hänessä myös olemme saaneet perintöosan, olen siihen edeltä määrätyt hänen aivotuksensa mukaan, hänen, joka vaikuttaa kaikki, hänen, kaikki oman tahtonsa päättämisen mukaan. Mä ajattelen sekin, että se ristin poikkipuoli oli niin, että se oli sinne ylöspäin ja kirkas ja noin leviä, niin, ja kuitenkin se yläpuu näin, niin se oli ihan tämmöinen musta, mutta näin, niin, että Herra haluaa niin kuin meidän katsoa sieltä ennen kaikkea hänen näkökannaltaan näitä asioita. Amen. Amen. Silloin me nähdään, että hänellä on ajalliset ja on iankaikkiset asiat. Ja ne on hänen kädessä. Ja sitä koulua me varmaan itse kukin käydään. Ja on muistettava, mitä profeetta Jeremia 31:9 sanoo, että jos me kuljemme rukoille, hän johdattaa meitä. Ja muistan aikanaan siinä jossain vaiheessa meni pojan kanssa oikein sukset pahemmin ristiin. Se oli juuri tämä aika, mitä mä sanon, että sitä mihin joudun puuttumaan. Ja oli ollut iso kampanja tuolla Riihimäellä ja kirkkoherra totesi, että minkä takia me mennään seurakunnan ulos. Vasemmistopuolinen kaupunki Riihimäki on. Että viikon äksiisi on siellä aktio, että miksi te pidä kirkon. Mä sanoin, että mennään nyt ulos, että tulee kynnys matalaksi. Siellä oli Sulo Laine ja Pauli Silventoinen evankelistana. Ja oli erilaista äksiisiä, todella näki vaivaa koko porukka ja 5 henkilöä pelastui. Niin mä ajattelin, että tämmöinen show on tehty näin lainausmerkein, että tukkaset naulaan, minä en tee kerta kaikkia enää mitään. Että oli niin pettynyt jo Herraankin, joo, että ajattelin, että näin. Ja sitten jopa oli muutakin sellaista ja muistan sitten, että sitten oli sen syksyä, mä paljon niin kun olin, rukoilin kuitenkin, olin näissä vankila ja muissa ja kansanlähetyksen paikallistyöstä vastasin siellä Riihimäellä ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja sitten oltiin uutena vuosina, niin se taisi olla sama, se taisi olla sitä ennen oli jo kyllä uusi vuosi siinä oli ollut. Joo, no se oli semmoinen, jota sitä ennen oli, se oli tuossa toukokuussa tämä näin, niin uusi vuosi ja katselin sitä juhlimista. Me asutaan korkeassa talossa semmoisella asuntoalueella. Ei nyt yleensä semmoinen, missä nyt siellä on sitten paljon tätä omistusasuntoja, mutta paljon erityisesti vuokra-asuntoja. Niin siellä juhlittiin ja me huomasin semmoisen ison nuorten porukan ja sieltä yksi tyttö erkani ja sitten meni sinne talon sivuun sitä nuorten porukasta ja se meni sinne seinään vastaan ja se huusi ihan kauheasti semmoista ahdistusta. Että näin. Ja mä ajattelin, että Herra, mulla ei ole eväitä tonne, mutta jos sinä lähetät, niin mä oon valmis.
Ja miten ollakaan sitten, kun tuli vielä tämä sitten tässä keväällä, että mä ajattelin, että mihinkään ne asentui. Ja sitten mä aloin rukoilla, että Herra, puhu palvelisi kuulee. Ja mä aloin näkemään merkittäviä unia, että mä oon siellä kirkonmäellä, meidän Riihimäen kirkolla. Ja siellä menee se Vantaan joki siellä meidän asunta-alueella, siellä on kala-apaja. Että sinne pitäisi päästä ja mä lähden laskeutumaan ja on piikkilankaa ja aita ja mä jään jonkun ojan ja piikkilangan väliin. Billy Grahamin kokoussarja tulee ja sitten oli tämä missio, missä oltiin ja sitten kirkkoherra pyytää sillä alueella pitää missiopiiri. Niin siellä oli sinne vähän yli parikymmentä näitä, mutta mulla siinä olin itse jo sitten uudistunut ja olin vähän todistanut ja sinne tuli nuoria sitten yli parikymmentä siitä ja he halusivat sitten, että pidä hartautta. Ja minä meinasin se paikka hajoamaan, että tuollaista porukkaa, että hiki jo tuli, että menee mun hieno missiopiiri ohi. Ja mä olin rukoillut, että Herra antaisi työmuotoja. Hän oli näyttänyt unessa, että mulla tulee kolme uutta työmuotoa ja yksi on erittäin semmoinen vaikea. Ja sitten kun mä seuraavan kerran näin tämän, siinä oli semmoinen, niitä oli semmoisia jenginjohtajat, siinä oli 25 vuotta, joku 15 poikaa ja 10 tyttöä, siinä oli tyttöjengi. Niin sitten kun seuraavan kerran oli se missiopiiri, niin se jenginjohtaja tuli, mikä oli oikein semmoinen, narutti sitä porukkaa. Niin se on Jussi, milloin sulla on se missiopiiri taas? Kun mä ajattelin, että en kerro sille. Se mä tänään sanoin jengille, että tulkaa sinne. Ja niin sitten mä aloin jossain vaiheessa tajuta tämä. Toinen oli sitten nämä kehitysvammaiset ja muut. Ja siinä oli sitten naapurissa semmoinen kehitysvammainen. Ja sitten mä vein sitä tuonne Riihimäen kirkkoon. Ja mä en puhu muuten eri, mitä mä olin vähän tässä ajatellut. Mutta nyt koen vaan tässä, teilläkin on missio tulossa tänne näin. Ja niin vein häntä tuonne meidän rukousiltaan. Siinä oli yksi kapiainen parissa on semmoinen näyn. Että pitää järjestää tämmöinen rukousilta, missä on vapaa sana ja muuta ja ylistyslauluja. Ja sinne alkoi väkiä tulemaan. Ja sinne mä vein tätäkin sitten kaveria jotain niitä pultsareita siitä. Ja sitten oli tämä yksi kehitysvammainen, se jossain sitten kun mä tulin virkapuussa, niin se sinne asuntoalueeseen kailutti. Jussi, milloin me lähdetään taas Riihimäen keskuskirkkoon ylistämään Jeesusta? Mua hävetti vähän. Ja sinne ne kaljottili ne ukot sinne autotalle, semmoinen vajaa 10 porukka, niin sanoi, että mitä sä tota hullua sinä kuljetat? Mä sanoin, kun teille ei kelpaa tämä evankeliumi. Eli Jumala katsoo sitä vähäistä ja hän tietää, hänellä on aina oikeat kalasaaliit. Ja aina sitten, kun se tosiaan se alkoi siellä, niin sitten oli ensimmäinen, kun kirkkoherra puuttuu, kun se mennäisi talon hajoon, kun sinne tulee tätä narkkari, liimaporukkaa ja huumeporukkaa, niin nämä mennäisi ajoittaa sen sieltä. Sieltä lähti, kellot vei, siellä oli päiväkodinhoito, ne kuseskeli sinne pottia ja heitteli se sinne pitkin ja niin edelleen. Ja kyllä, ja sitten oli se rasvainen kielenkäyttö, jos mä ajattelen sotilana, mä nyt pienestä puheesta on kyllä rasvaisia puheita, niin kyllä mulla välillä hiki on oikein sieltä, että oli niin rasvasta. No, sitten kirkkoherra määräsi siihen, ja sitten siihen tuli nuoriso-ohjaaja, tai nuorisotyöohjaaja, ja sanoi sitten, kun mä näkin, että miten mä tein, että mä olin siinä tehnyt jo niin, että kun se jengi tuli sisään, mä olin siinä alkuvaiheessa, pidin sitä missiopiiriä ja sitten kun jengi tuli sisään, mulla oli 5 vuotta, ne alkoi laulaa ja todistaa. No tietysti ne nuoret paljon kuunnelleet, kun meni aina tupakkalle tai pois, mutta ne sitä vähän ravasi. Ja kun tämä nuorisotyön johtaja siihen tuli, niin se sanoi, että eihän tämmöinen käy. No mä jotain, niin kun sanoin, älä sinä sotilas puhu mitään, sinä et näistä asioista tiedä yhtään mitään. No minä ajattelin, että minä siirryn sivuun sitten, että annetaan hänen mennä ja hän sanoi, että joo, sille nostetaan painoja ja muita ja seuraavan kerran hän oli sitä vetämässä, niin soittaa 15 minuutin päästä, sanoi, tuukko se tänne apuun, että nyt on, niin kuin täällä on puntit pudonnut yhden jalalle ja silloin jalkaan tullut tämmöinen. No minä tulin sinne ja vein sinne aluesairaan, siinä rukoilin sen kielillä sen polven tai jalan puolesta ja mentiin sairaalaan. Sitten kun mentiin sinne, sinne ei ollut mitään. Okay. Niin, sitten menin takaisin sinne ja sitten kun illalla sitten mentiin, niin se oli ihan masentunut se nuorisotyönohtaja. Mä sanoin, että löi sitä tuohon selkään, että älä välitä, mä oon lähtenyt joka kerta tuossa kunnossa. Ja sitten niin kuin
Aina kun se näytti menevät sen lakkaan, niin sitten vaan se meni. Ja siellä kävi 450 nuorta. Ja 400-600 nuorta, se oli kylväs ja tuli uskoonkin. Joo. Mutta se oli tämmöistä siunaavaa, tämmöistä niin kuin esityötä. Niin. Ja nyt mulla on siellä, niin kuin sanotaan, näitä monia narkkareita tosiaan, kun siellä oli esimerkiksi joku Mika, semmoinen 2-13-vuotias veti tämän piikki ja tämän sanoi yhtä helvettiä. Tai sitten Oskusta poika kysyi, mun poliisipoika sanoi, että joo, heille tuli hälytys tuonne teollisuusalueen pimeä huone, tai tämmöinen pitkä halli, niin siellä pimeästä Osku meni, kun pieni eläin vietiin lataamoon. Hän oli aina siellä niin kuin porukassa pilvessä, että hyvin menee. Siinä joskus sitten tuli näitä lastinakin, niitä oli. Mä sanoin, että jos tullaan, niin laitetaan ne sivuun ne lastit. Että sit voi tulla. No ne tulikin kananmunien kanssa ja pippas mua sitten. Ja mä sanoin, halleluja, ei osunut yksikään. Ja mä sanoin, että kyllä olisi saanut osua, kun ne sieltä sai putsaa niin. Sen takia tänäänkin on hyvä muistaa tämä, mitä Salmissa 119 sanoo. Ja 105, sinun sanasi on minun jalkaani lampu, valkeus tiellä. Tai toinen korintolaiskirje, ensimmäinen luku sieltä 19 jakeessa. Kaikki Jumalan lupaukset on Kristuksessa. On. Että me saadaan koitella. Ja sitten jos me ajatellaan näitä nyt, että parantumisia, mä ajattelen pojan kohdalta vielä kerran, kun monesti tulee semmoinen, ja täälläkin meidän liikkeessä sanoo, että ei ole koskaan nähnyt mitään parantumista. No mä voisin tietysti todistaa lyhyesti, että mulla on lääkäri totesi, että mulla on täällä pitkä hauislihas katkenut ja puolen vuoden päästä mä menin sinne lääkäriin, niin sanoin, että ei sitä voi enää, että se olisi pitänyt heti leikata. Mä sanoin, että sitten mä sanoin, että miten niin? No näette, että se hauislihas on pudonnut tuonne alas. Ja sitten hän sanoi, että vuodessa se menee ohi, ei mennyt. Mä soitin uudet, että mä saisin erikoislääkäri. No ei, sanoi, ei sinä saa. Sitten se antoi sinne passitukseen ja mä pääsin sinne puolentoista vuoden päästä tuohon keskussairaalaan sitten erikoislääkärille. Ja se sanoi, no eihän se hauislihas, pitkä hauslihas ole poikki. No mä sanoin, miksei? No se on ujaan paikalla. Mä sanoin, että olisiko tässä tapahtunut Jumalan ihme, että mua on voideltu tuolla Ryttylän lähetyskoululla evankelistajan kokouksessa tuossa pari kuukautta sitten. Niin kuin siellä Jaakobin kirjassa sanotaan, että mulla hävisi se kipu heti siitä sitten. 8 viikoksi, niin se tuli sitten. Se ei ottanut kantaa, se määrää mun sitten ultraäänikuvaukseen kuukauden päästä. Ja ei, tämä ole poikki. No minä taas se menen läpi. Samaan näin. No sehän lähettää mun keskussairaalaan magneettikuvaukseen ja ultraäänikuvaukseen. No siellä todettiin kuitenkin, että ei ole poikki. Tai minun poikani sitten nämä villit kun oli, niin jossain vaiheessa olivat tuolla Helsingissä saunassa ja siellä on vanha pata oikein tuli kuumaa, niin siellä leikkineet ja heittäneet toisen kasvolle, niin tämä keskimmäisen poika niin palon tämän kasvot näin ja joutui sinne tuonne sairaalaan. Ja sitä hoidettiin sitten lastenlinnassa tai tuolla noin avohoitona. Ja me samalla päivänä, kun menin poikaa hakemaan, niin hän vielä itki silloin, että mitä isä, semmoinen 5-6-vuotias, että mitä isä tämä on, että tämä niin kuin poski on ton näköinen. Niin. Mä sanoin, että rukoillaan. Ja sitten menen lääkärille, niin lääkäri sanoi, että joo, mä sanoin, että mitä voidaan tehdä. Sanoin, että vuoden päästä noin vasta loppuvuodesta, kun se oli sinne alkuvuodesta, että voidaan tehdä ihonsiirtoa. Mä ajattelin, että eikö se ollut nähnyt sitten, että kun mennään pois, niin sieltä eihän pojalla ole mitään. Se ei ollut, miksi se oli täysin ehjä se poski. Tänäkin päivänä. Tälle pojalle on kaikkia sattunut muuten, mutta hän on kuitenkin niin kuin jo 5-vuotiaana kysyi, kun oli, mä pidin seurakunnassa piiriä, niin poikapiiriä, että sitten, että isä, mistä hän tietää, että Jeesus on tullut hänen sydämeen asumaan? Mä sanoin, että siitä, että sä oot pyytänyt. Ystävät, että me taidaan tänäänkin tietää, että kun Jeesus lähettää meidät, hän on tuon lähetyskastun, ja hän sanoo, että hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää ja tehkää. Markuksen evankeliumissa sanotaan, että he lähtivät ja saarnasivat, ja Jumala vaikutti sanansa sitä seuraavilla merkeillä. Amen.